No niin, tää pyörii nyt, lakkaa nyt möpsäämästä niin karamelleja. Welcome to the Verso Verso Q&A. We will answer some questions. We will answer them in Finnish and in English. Yes. We are making making a making of the first vocals I'm gonna sing to the next album, and the song is Elegiac. Olemme täällä Porin Rec Room -studiossa. Ensimmäinen biisi, mitä vedetään, hieman jänskättää, ja ulkona on järjettömän lämmin. And we will start with the clean vocals and then proceed to the growling afterwards. 75% puhtaita. Versobiiseissä ei yleensä nyt ihan näin paljon ole. Sitten on stemmojakin aikamoinen määrä, mutta on siellä sitä murinaakin, ja se murina otetaan viimetteeksi, koska se on aina ääni taloudellisesti parhain keksintö tehdä se näin. And that's it in English, sorry. Ensimmäinen kysymys. Mikä on toisen albumin nimi ja kuinka monta biisiä siinä on? What's the name of the second album and how many songs will be in it? In Finnish first. Yes. Albumin nimi on ja levylle tulee, nauhoitamme 10 kappaletta ja tuota, levylle näillä näkymin päätyy 9 kappaletta. Yes, the name of the album will be, and we will record 10 songs, and 9 of them will be on the album at the moment, the 10th song. I don't know what we were gonna do with it. Maybe just forget the whole song, but we are gonna record it anyway. So, the question is, what does the name of the band mean? Because we have the Toyota car model, and can I buy the upcoming album from this shit of a village or a town called Pori? Verso is that it's a word in Finnish and in English. In Finnish it means the sprout of a flower, you know, the roots or something, or the beginning of a flower, what the hell, sprout, I think. And in English it's the opposite side of the coin or a page or something, opposite side to the observe, I think, something like that. So the point of the name was, and how we like and why we liked it, was because it has two meanings. It has it's a word in Finnish and a word in English, so that's the point. Sure, but the original idea of course came from Toyota. Yes. Toyota, and if you're watching, and I know you are, send you us fucking Japanese fuckers. Yes, you sons of bitches, send us some money fast. Verso-nimenä vuoksi, että haluu auton ja
Levyä varmasti saa asianmukaisista levykaupoista, kun se ilmestyy. Muun muassa... You can buy it from the Moose Music, which doesn't exist anymore. Yes. Next one. No, the name. The name? The name. We need to explain the name. Verso. Verso. Versohan nyt tarkoittaa sanana on niin suomea kuin englantia. Versohan on tämmönen alkava kukinto kasvissa kukassa. No, näin se tulee sieltä mullasta. Äijä leipoi tai pizza. Englannissa verso tarkoittaa jonkun asian niin kuin kääntöpuolta, toista puolta. Et happy, not so happy. Tai niin kuin me aluksi sitä mietittiin, että vähän niin kuin kolikon toinen puoli, niin, niin kuin kääntöpuoli asialle. Et joo. Et tässä on niin kuin kaksoismerkitys tässä, eli verso. Ja englanniksi sitten asian kääntöpuoli. I love you all the time. I love you all the time. Are there any acoustic songs on the upcoming album? And if there is or are, then why? Levy itse asiassa tulee olemaan yksi akustinen kohta. Revenant-kappaleen säkeistössä tulee semmoinen akustinen esprim juttu. There's a one acoustic part on the upcoming album, but no, there's no acoustic songs, and I really wonder why people ask this, because this is not the first time I hear this question. I don't know where people have heard it's this. A rumor. It's a rumor, yes, and an ugly one. on ollut tämmönen, tai oikeastaan tämmönen ikuisuusprojekti. Ollaan suunniteltu, että tehdään nippu akustisia kappaleita, taitaa olla semiakustisia, mutta kuitenkin tehdään, ja joskus sitten ehkä jos jonkunnäköisessä formaatissa sitten julkaistaan. Näin ainakin. Toivomme suunnittelemme. Joo. At some point we will make a semi-acoustic or acoustic EP, and we will make it hopefully one day, because I think we have a lot of material for that, yeah. and a lot of potential for that. I am really, really enthusiastic about this, because it's kind of my thing, you know, this mellow, heartfelt, sad kind of acoustic music. I love that. I'm a fan of that kind of music. So I'm eagerly waiting about that.
So would you consider yourself as a wuss? Yes. I think I have this gayish side. I'm just a gay! That's the father in you talking now. Yes, yes. The father in me. That's the name of a song from me. From our upcoming EP. Yes. The father in me. The father in me. Who writes the songs and who writes the lyrics? Minä ylhäisessä yksinäisyydessä kirjoitan kappaleet kotona ja jonka jälkeen asemoin ne hänen tietoisuuteen ja hän sitten kirjoittaa osan sanoista. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja, minä sitten... Saatana lähellä tunne. Minä sitten myöhemmin toisen puolikkaan. VV here makes all the songs. Afterwards he has done the songs, he will give the lyrics to me. And some songs he doesn't have any lyrics, or I will say that maybe I want to make some lyrics in this song. For example, Myriad Ways to Misery is a song that I really wanted to make lyrics. And please continue. Esimerkiksi tälle levylle nyt on tehnyt kaikki kappaleet lukunotta, mutta yhden kappaleen yhtä riffiä. No lyriikat nyt menee suurin piirtein 50-50. Sitten täytyy sen verran niistä lyriikoista sanoa, että tuo joskus aikoinaan lukenut jostakin lehdestä, oli kuin joku rumba tai joku, missä puhuttiin hevisanoituksista ja siinähän sanottiin sitten, että heivimiehet eivät yleensä noista sanoituksista niin perustamaan, että se musiikki on se tärkeämpi, niin kyllähän me oikeasti VV:n kanssa niitä, niin kuin mietitään niitä, että on niissä aina joku idea. Tosin ne nyt aika lailla paljolti paneutuu tuohon kipuun ja tuskaan. Ja onhan siellä nyt sitten tämä näin aloitusbiisi, eli Crown of the Heretic, mikä on sitten taas vähän semmoista, millainen se nyt on. Ne sanotukset nyt on vähän semmoisia. Sam, sä oot ne tehnyt, saatana. Mä oon tosi huono avautuu niistä, mutta... En mä tiedä. Kai nyt omaa... jonkunlainen pakokeino todellisuudesta kirjoittaa, yleensäkin kirjoittaa. It's 50-50, the lyrics. And if someone ever will have... the CD in his or her hand, there's a song called In Aura, and the lyrics differ from the other songs a bit, because it's more of a not happy but joyful, optimistic kind of message in this song. And it was really hard to make, because it's really easy to make about pain and misery, to write about pain and misery, but especially in heavy metal, it's kind of a rule to write about pain and sadness, but something joyful or happiness, it's really hard to write about that. But I tried, and I tried my best, and I hope it works. In Aura, mihin olen tehnyt sanat, niin ne on erilaiset. Tarkoituksella yritin tehdä valoisammat sanoitukset, mikä oli helvetin vaikeaa. Kuin helppoa on tehdä niin kuin vaan pain and misery and killing myself in the morning twice sanoituksia. Niin toi. Se on helppoa, mutta nuo iloisuudet on niin tuskaista vaikeata, et voi vittu. There was something, is there a theme? No, jos levyn nimeä ajattelee.
Siinä on tämmönen sanakirjasta katsoa, mitä tämä kyseinen sana tarkoittaa. Niin ankara, karu, lohduton, spartalainen. Niin, spartalainen on hyvä. Et siinä teemassa mennään lyriikoissa hyvin pitkälti, lukuun ottamatta tätä sun in auraa. Niin. The name of the album, so I think that kind of specifies the theme of the album. So it's about... It's about... That's it. No words of ignorance defy those lines. To hold on is to go on, to hold more is to ignore. Mikäs toi Is This Just a Moment? Ne tulee siihen väleihin, eli ensimmäisen hoinan jälkeen tulee Is This Just a Moment for Me? Ja sit tulee Hold On ja sit Imitate Emotions tulee siihen loppuun. Murinana. Is This Just a Moment for Me? Selvä. No niin kuin sillain siinä. Kauhean hyvä, että nekin on tässä tällainen niinku... Jumalauta! Olemassa kun sä saat tuo Ghost of Wrath-sanotukset siihen käteen, niin ne on vielä erilainen. Se on hienoa. Mä luulin tekeväni nää eilen joskus 12 aikaa yön niinku järkevästi, mutta nähtävästi entiin. Tears by it has grown cold. Any geeks in Norway? Good Bergen. Oslo. Bergen and Oslo. What are the dates? After the acoustic EP, which never comes. Any gigs in Norway? No way. No. Of course, it would be nice to have a gig in Norway. And who the hell asked this question? In Bergen. Bergen. Yes, it would be nice to have a gig in Norway. Olis kiva, jos olis keikka Norjas, mut vittu ei ole. Saatana perkeni. Viimeinen kysymys. What is VV's favorite color? Magenta. Magenta. Thank you. Thank you. If you choke the flame inside, we are the shadows in heaven. Mikä on toisen albumin nimi? Pelle Miljoona. Kuinka monta biisiä siinä on? 20 kappaletta. Who writes the songs? Arturi Reinikainen. Lyrics? Tuuva Sven. Do you have a special message in your lyrics? The message is midget, dwarf and mouth forking. You know the haarukka. In the mouth. Is there a theme on the second album? The theme is Kartoffel, which means potato in German. Mitä toi nimi tarkoittaa, kun on toi Toyotan automalli ja saako tulevaa levyä tästä Tuppukylästä Porista? No vastaus ensimmäiseen on Beokeut Verso ja vastaus Porista on ei. Mikä on VV:n lempimäri väri The Rape Colors? Ja sen, onko uudella levyllä akustisia kappaleita ja jos on niin miksi There's Songs on the album?